Tubecon tekee tubettamisesta näkyvämpää. Eli me ollaan tubettajien ja kaikkien MCN:ien asialla puolueettomasti. Unelmien Tubecon. Se olisi kai semmonen, että mitenkään tämä voisi luonnehtia. Millainen se olisi? Ehdottomasti monipuolinen. Siis se monipuolisuus niin kun se oikein räjähtää siellä Tubeconissa. Et aina mietitään, että joo, se on monipuolinen ja tälleen, mutta sitten se olisi tänä vuonna sit sellainen, että ihmiset ei osaa edes itse miettiä, että miten monipuolinen se on. Että se niin kun oikeasti yllättäisi täysin. Joo, just se variaatio siinä, että siellä olisi niin kun kaikkea, mitä YouTubesta, täältä suomalaisesta YouTubesta löytyy. Sanoisin, että semmoinen, että siitä tulee profiilis. Se on harjoiteltu, se on mietitty loppuun ja että se on niin kuin elämys. Semmoinen räjähtävä show. Hyvä tunnelma. Semmoinen, missä on kaikilla vapaus ilmaistaa itseään ja silleen kumminkin rauhallinen meininki ja kaikilla on kivaa. Millainen hyvä tupakka? Just tällainen. Mitä sä sanot? Semmoinen, mistä selvii hengissä, mutta vaan melkein. Ei. En mä tiedä sellainen, missä on niinku paljon kaikkea uutta ja erilaista. Hei Soikku! Yksi juttu vielä. Soikku! Millainen on hyvä Tubecon? Hauska ja siellä on ihan sikana jengiä. Yes, vähän. Noin.